vastannut huutoon komealla tavalla heti avausottelusta lähtien, sillä Duffan miehistä keikkuu liigan kärkipaikalla. Mukiin menevästä kauten saavat Ässät saa tuta Jyväskylä ja surmoksen heti ottelun alkuhetkillä. Jarkko Immonen lataa isännille avausosuman, kun 5 minuuttia on pelattu. Toisen erän alussa Hippoksella nähdään ikävä episodi. S-puolustaja Eetu Heikkinen kaatuu Jyp-hyökkäjän jalkaan kiekon tavoittelutilanteessa ja lentää pää edellä laitaan. 19-vuotiaalta nuorukaiselta murtuu rytäkässä nenä, käsi ja etuhampaat. Heikkinen saa lisäksi aivotärähdyksen ja hänen huulet ja nenä tikataan. Ja heti perään Jyväskylässä nähdään kauden ensimmäinen välien selvittely. Patahyökkäjä Patrik Forspakka polttaa päränsä Miska Kangasniemen taklauksesta ja kaivaa nyrkit esiin. Forspakka suihkuun ja Kangasniemelle 2 minuutin istunto. Forspakan 5-minuuttinen maksaa porilaisille tällä kertaa maalin. Jypi-onnittelun päättää Juha-Pekka Hytönen, joka seuraa Juha Salmun laukauksen tiistaina nollapeliin yltäneen Kimmo Kapasen selän taakse. Tilanne 2-0. S-puolustus oli tiistaina rautaa, mutta tänään se on korroosion valtaama. Jarkko Immonen vapauttaa Antti Virtasen laidalta. Kapanen koppaa kiekko, mutta oma puolustaja hyppää syliin ja limppu liukuu maaliin. Ja lopullisesti porilaisten selkärangan katkaisee rannelaukauksellaan Lars Helminen. Liigadebyyttien loukkaantumisen jälkeen pelaavan velipoika White etsi työntekijän. Kumpikin joukkue onnistuu vielä kertaalleen maalin teossa. Jesse Joensuu rikkoo ensin Sinuhe Wallinheimon nollapelin Henrik Petreen ja Toni Häppölän syötöstä. 5-1 loppulukemat roikottaa S-maaliin uransa ensimmäisellä SM-liigamaalilla Dwight Helminen. Helminen palkittiin myös ottelun parhaana pelaajana. Loppunumerot 5-1. Tehot 1+1 saalistanut Jarkko Immonen on saalistanut 4 ottelussa 7 tehopistettä ja johtaa liigan pistepörssiä.